Satakunnassa tehdään jo nyt poikkeuksellisen paljon ruokaan liittyvää hyvää työtä koko ketjussa. Täällä tuotetaan raaka-aineita, jalostetaan tuotteita, kehitetään uusia ratkaisuja ja rakennetaan liiketoimintaa, joka toimii sekä kotimaassa että kansainvälisesti. Alueella on vahva elintarviketeollisuus, monipuolinen maatalous, toimiva logistiikka ja kasvava energiaympäristö. Mutta samaan aikaan yksi keskeinen asia jää usein hyödyntämättä. Nämä vahvuudet eivät vielä kohtaa saumattomasti. Ruoka-alalla toimii paljon yrityksiä, oppilaitoksia ja kehittäjiä, mutta tieto ei aina kulje toimijoiden välillä. Yrityksellä voi olla tarve, esimerkiksi uusi raaka-aine, jakelukanava tai yhteistyökumppani, ja ratkaisu voi olla aivan lähellä, mutta sitä ei tunneta. Samaan aikaan syntyy sivuvirtoja, osaamista ja resursseja, joita ei hyödynnetä täysimääräisesti. Tämä ei johdu halun puutteesta, vaan siitä, että yhteinen rakenne puuttuu. Ilman yhteistä tilaa ja näkyvyyttä yhteistyö jää helposti satunnaiseksi. Satakunnan Biolaakso on vastaus tähän. Se on käytännössä verkosto ja toimintamalli, joka kokoaa yhteen ruoka-alan yritykset, oppilaitokset, tutkimuksen ja kehittämistoimijat. Biolaakso ei ole yksittäinen organisaatio tai fyysinen paikka, vaan alusta yhteistyölle. Sen kautta toimijat voivat löytää kumppaneita, jakaa resursseja ja tietoa, kehittää uusia tuotteita ja ratkaisuja ja käynnistää yhteisiä hankkeita. Kun tieto, osaaminen ja tarpeet tuodaan näkyväksi, syntyy uusia yhteyksiä ja niiden kautta uutta liiketoimintaa. Satakunnan Biolaaksossa kehitetään ratkaisuja, joissa materiaalit, energia ja tuotanto toimivat ekologisesti ja resurssiviisaasti. Kiertotalous ei ole pelkästään vastuullisuusteko, vaan se voi avata kokonaan uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Satakunnan vahva energia- ja infrastruktuuriympäristö luo edellytykset kilpailukykyiselle ja ekologiselle tuotannolle. Lisäksi logistinen sijainti mahdollistaa sujuvan liikkumisen niin kotimaan markkinoilla kuin vientimarkkinoillakin. Satakunnan ruoka-ala saa kansallista näkyvyyttä ja houkuttelee uusia yrityksiä, opiskelijoita ja innovaatioita. Satakunnan Biolaakson verkostoja hyödyntämällä yritykset pystyvät löytämään ja käyttämään näitä resursseja vielä tehokkaammin sekä vastaamaan paremmin kasvaviin vaatimuksiin kestävyydestä ja tehokkuudesta. Resurssien jakaminen, kiertotalousratkaisut, pilotit, selvitykset ja oppilaitosyhteistyö tuovat kestävyyden näkyväksi. Satakunnan Biolaakso on rakentumassa. Se tarkoittaa, että nyt on mahdollisuus vaikuttaa siihen, millaiseksi tämä verkosto kehittyy ja millaisista palasista Satakunnan tulevaisuutta elintarvikealalla rakennetaan. Mitä enemmän toimijoita tulee mukaan, sitä enemmän syntyy uusia yhteyksiä, yhteistyötä ja mahdollisuuksia. Liittymällä mukaan toimintaan yritys ei ole irrallinen, yksittäinen vaikuttaja, vaan tärkeä ja hyödyllinen osa kokonaisuutta, jota rakennetaan ja kehitetään yhdessä. Satakunnan Biolaakso kokoaa yhteen toimijat, ideat ja resurssit. Se tekee näkymättömästä näkyvää ja yksittäisestä yhteistä. Yritykselle se tarkoittaa uusia kumppanuuksia, uusia mahdollisuuksia ja vahvempaa pohjaa kasvulle. Nyt on oikea hetki tulla mukaan. Rakentamaan, kehittämään ja kasvamaan yhdessä. Tervetuloa mukaan Satakunnan Biolaaksoon.